pitkä perjantaina kirkoissa urut ovat hiljaa. alttarilla on viisi ruusua, muistuttamassa Jeesuksen haavoista. Orjan tappura kruunu päähän painettuna, Jeesus kantaa ristinsä kolkatalle. Sotilaat naulaavat hänet ristiin. He heittävät arpaa ristiin naulitun vaatteesta, pilkkaavat ja juottavat hänelle hapanta viiniä. Ristiin naulittuna on myös kaksi pahantekijää, joista toinen herjaa Jeesusta, toinen pyytää muistamaan häntä taivaassa. Yhtäkkiä tulee pimeys. Maa vavahtelee, kalliot halkeavat, Jeesus kuolee, kaikki on täytetty.